Hombre, pyrstökurkit on. Kaviarit pistetäänkin tänne sivutaskuun. Kilovoita on. Kananmunat löytyy. Savukinkku. Savukinkku! Missä on savukinkku? Vaimo, kukaan ehtinyt nappaamaan minun savukinkkuni. Voi hyvänen aika! Tässä huusolissa, kun vähän silmä välttää, niin jo vietään toisen evät siis. Sinä pakkasit sen kinkkus heti sinne alimmaiseksi. No niin, näkyy olevankin. Savukinkku löytyy. Entäs keräkaalit? On. Sitten tarkistetaan tämä maustepuoli. Ne on täällä sivutaskussa. Basiliikkaa on, meirami on, soua löytyy ja tinkiami. Voi hyvä, kyllä ihminen on hajamielinen. No. Tiedätkö mitä? No. Tuores liha on päässyt kokonaan unohtumaan. Vaimo kulta Edwitis kipasta vielä kerran kauppaan ja ostaa semmoisen 3-4 kilon pötikön härän sisävilettiä. Ja eihän me olla ostettu vielä lampaan potkaakaan. Lampaan potkaa ja perunat. 1 kilo perunat, 2 kiloa.